Moi! Tervetuloa mun ei-muuttovlogiin, vaan valmistaudutaan muuttoon vlogiin. Mä siis muutan, tai oikeastaan mä olen muuttanut kuukauden päästä Helsinkiin. Joten mulla on tässä niinku semmonen vähän alle kuukausi aikaa päästä mun asioista eroon. Niin me nyt tässä pikkuhiljaa valmistaudutaan siihen, että mä muutan. Mä allekirjoitin tänään vuokrasopimuksen. Ja en täältä Turusta, vaan Helsingistä. Mä muutan Helsinkiin. Mä aloitan tosiaan harjoittelun Helsingissä maaliskuussa ja sen takia muutan Helsinkiin. Toi on niin jännittävää. Tänään tai nyt vuorossa on. Se on piiloutunut tänne keskeneräisen taideteoksen taakse. Tän hyllyn tyhjennys, siivous ja sitten on toisen samanlaisen korkeamman hyllyn sama homma. Ne tähän vierekkäin, kuvat niistä ja toriin myyntiin. Ja sitten toivotaan, että joku tulee ja ostaa ne multa. Mua jotenkin aina niinku jännittää torikaupat. Ja mulla on nyt torikaupat 10 minuutin päästä. Ja mä en olettanut, että tää menee tää mun pöytä edes. Et mä ajattelin, että mä joudun antaa tän niinku ilmatteeksi. Jossain kohtaa, kun siis tähän on ihan valtava tää sohvapöytä. Tämä on massiivinen. Eihän tää nyt minnekään Helsingin yksiön siis mahdu millään. Ja tässä on siis aikamoista jälkeä. Niin katsotaan, että mitä ostaja sanoo, koska siis mä kyllä laitoin näistä kuvia siihen tori-ilmoitukseen, mutta ei niistä välttämättä saa ihan selkoa. Joten vähän sekin tässä jännittää. Minä käyn nopea pissalla ja sitten minä vien tämän ja sitten me ollaan 10 euroa rikkaampia. Torikaupat tuli tosi helposti tehtyä, kun mä sanon siitä, että mua jännittää jotenkin torikaupat. Ja kun mä oon semmonen tyyppi, että jos mä tiedän, että mulla on jotain menoa tai jos mulla on jotain, niin sit mä niinku odotan sitä ja mä en saa mitään muuta aikaiseksi. Niin toi nyt vähän aiheutti mulle semmoista stressiä. Niin hoitui ihan sika nopeasti. Oli ihan sika mukava ihminen taas. Mulla on nyt ollut niinku muutama viimeisin kauppa ollut silleen, että on ollut ihan superkiva. Ja siis toki mä vaan vaihdoin muutaman sanan silleen, moi, kiitos, heippa. Ja sit kun mä myin mun ton ruokapöydän tossa pari päivää sitten, niin siis oli niin ihana pariskunta ja se niinku, nainen silleen kyseli kaikkea ja me puhuttiin, sit mä kerroin silleen, että mä lähden niinku Harkkaan ja muutan Helsinkiin ja mitä alaa mä niinku opiskelen. Ja sit se vaan niinku antoi ihan sikana tsemppiä sinne ja siis me niinku vaan jutusteltiin ja se oli niin hauskaa, että niinku random tori-ostaja oli silleen yhtäkkiä tsemppaamassa mua mun uralla ja oli silleen, että niin ihanaa kun nuoret haaveilee ja menee niiden unelmia kohti. Ja siis niinku noi kohtaamiset on mulle ollut niinku tosi semmoinen merkityksellisiä sen takia, että mä oon oppinut siihen, että ehkä mä osaankin kohdata ihmisiä, koska mulla on ollut semmoinen olo ehkä pienestä asti, että mä oon tosi huono uusissa sosiaalisissa tilanteissa. Mä oon aina ollut se hiljainen tyyppi, ketä ei puhu, niin ehkä pikkuhiljaa mä alan ole ihan ok sosiaalisissa tilanteissa, vaikka se on mulle edelleen vaikeita. Välillä mä oon ollut vähän crazy, mut hyvä päivä olla minä aiottaa, yeah, yeah. 4 asti mulla on takka, milloin vaan tuoda mulle viidettä, yeah, yeah. Mä oon nähnyt TikTokia tästä vitsin hapankaalista, niin mä testaan nyt tätä. Mä siis nyt porukoilla. Mä päätin, että mä tuun porukoille loppuviikoksi, koska sitten kun mä oon Helsingissä, niin sitten mä en pääse porukoille hirveästi.
tässä kamerassa nää ei edes näytä niin pahalta. Oikeesti. Ne on ihan järkyttävän jyrkkä tuolla. Siis toi on keskikohdasta. Jos tois derivaattafunktio, niin tuon muutosnopeus olisi varmaan 17. Okei, toi meni yli hilsen multa. Tuolla potteperuna. Lähdetään moikka. On tietty juttu, mitä sä et voi ostaa tässä yksi, mihin sulle ei riitä käteinen koskaan. Tää on ilmanen. Miettikää. Okei, pulkanen voit ehkä ostaa, mutta senkin voi pylliä jostain alakoulun pihalta ja palauttaa takas. Miksi jarru? En mä saa mun jalkuja! Aika kylmä. On niin ihanaa. Ottakaa hetki niinku tälle. Mutta nyt on aika siivota toi pöytä, tai oikeastaan tyhjentää se kokonaan. Mä otan siitä kuvat ja laitan myyntiin. Koska toi ei tuu millään mahtuu sinne mun yksiöön. Hyvä, kun mulla mahtuu siis ruokapöytä sinne. Että kyllä, tuo lähtee nyt myyntiin ja toivotaan, että joku tulee sen noutamaan. Tää ei nyt ehkä ole niinku tärkein asia pakata ja viedä ekana sinne asuntoon, mutta nämä on asioita, mitä mä en nyt täällä kotona tarvitse. Niin siis mun kaikki legot. Mä mietin, että mahtuukohan ne tähän. Koska of course, mulla on legoja. Ja hei, siitä puheen ollen. Mä näytän teille, mitä mä ostin kirpparilta. Tää on huikea löytö. Mä en siis tiennyt, että tällaisia edes on. Mutta nää tuli mulle vastaan ja mä olin silleen, että ostanko tai en, mutta olihan mun nyt pakko, koska mähän on siis tunnetusti Lego-rakastaja. Suola- ja pippurisirottimet. Mut siis ihan superhienot. Ja ne sopii mun Lego tähän teemaan, koska mustahan siis piti tulla Lego-suunnittelija. Se oli niin kuin, ehkä vielä joskus 5-6-luokallakin mun semmonen niinku semmonen haaveammatti. Mutta sitten tää media-ala on sitten vienyt mukanaan ja ehkä ihan hyvä niin. Tanskan kieli ja ylipäätään englannin kieli ei ole mun vahvuus, joten mä en usko, että mä pärjäisin siinä työssä. Enkä usko, että mun insinöörilahjatkaan on ihan tarpeeksi hyviä. Mä palaan nyt tälleen parin päivän viiveellä, koska eilen oli mun pikkusiskon vanhat. Ja siinä meni oikeastaan mun koko päivä, enkä mä ehtinyt tehdä mitään täällä. Ja tänään on pakko pakata, koska maanantaina mennään käymään kämpällä. Ja mä lähden tänään työreissulle koko viikonlopuksi. Sitten siirrytään päivän määrässä viime. Tässä on mitä mä oon saanut aikaan.
noi kaikki laatikot, noi tavarat lähtee huomenna kohti Helsinkiä, jos noi mahtuu autoon. Ei varmaan mahu edes kaikki, mutta mä nyt vähän vielä katon, että jos noi mahtuukin, niin mitä muuta voin vielä raahata kohti Helsinkiä. Jännittävää. Me siis lähdetään huomenna mun äitin ja siskon kanssa kohti Helsinkiä katsoa mun kämppää. Mä en oo siis nähnyt sitä vielä ennen niin musta tuntuu, että tulee shokkina se, kuin pieni se on. Moi gang! Tänään on tultiin tänne Helsinkiin ja laitetaan Empun astioita kaappiin. Tää on tämmönen pieni söpö. Tällainen, täällä on tää vessa. Miten tää toimii? Missä on joku tossa? Joo, eli tällainen. Aika kiva tää. Jumpsuit, aika kiva tai hyvä tää jumpsuit. On tää sillä ihan hyvin kaappitila kyllä tässä keittiössä. No. Kun ne on niin korkeet. Hei hei. Nähdään 2 viikon päästä. Kotiin. Juu, Helsingistä selvitty kotiin. Kämppä oli oikeasti tosi kiva. Mä tykkäsin siitä. Se oli yllättävän iso. Mä olin niinku päässäni kuvitellut, että se on varmasti pienempi. Niin kyllä mä tohon uskon, että mä tuun ihan hyvin asettuu ja mahtuu ja silleen. Kyllä kaikki menee ihan hyvin ja toi oli oikeasti tosi kiva kämppä. Ja mä uskon, että mä tuun kyllä viihtyä sieltä, kun saan siitä vaan semmosen kotosen. Ja mä tulin kotiin ja 2 pakettia oli mun oven takana. Mä tilasin Vintedistä 2 butterin hupparia. En ois ehkä tarvinnut 2, mutta nää tuli niinku tosi lähekkään toisistaan hyvällä hinnalla vastaan. Joten ja mulla on Vintediin kertynyt vähän saldoa, niin nää oli käytännössä ilmaisia. Mä olin siis jatkamassa tätä videoa ihan normaalisti, kunnes mä rupesin ajattelemaan, että tähän on valmistellaan muuttoa vlogi, ei muuttoblogi. Joten mä tuun lopettaa tämän videon nyt. Mehän tänään jo vähän niinku aloitettiin muuttoa. Ja tästä eteenpäin on vähän niinku sen muuton aikaa. Joten kyllä se seuraava video tästä on se muuttovlogi, johon me tarvitaan myös materiaalia. Ihanaa, että sä katsoit tämän videon tänne asti. Oli siis ihanaa tehdä tätä videota. Mä haluaisin niin tehdä enemmän YouTube-videoita, koska tää voisi olla oikeasti mun semmonen juttu. Ja vähän niinku osa tätä mun uutta elämää ja uutta aikakautta. Jos mulla on yksinäistä Helsingissä, niin mä voin sitten tehdä YouTube-videoita teille ja omaksi iloksi. Toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta ja toivottavasti me nähdään muuttovlogin parissa. Moikka!